Hongan tarina lähtee Pohjois-Karjalan maisemista. Täältä Kolin ja metsäisen Suomen maisemista. Ja ehkä se niin kuin suurin voimavara on tässä metsässä. Siinä, että Hongan taloissa voidaan kokea tämä metsän voima. Arkkitehtisuunnittelun yksi peruselementtejä on valo. Se, miten valo kiertää tontilla eri vuorokauden aikana, miten rakennus on suunnattu maisemiin ja miten se huomioi auringon kierron esimerkiksi. Makuuhuoneet monesti sijoitetaan sinne aamuauringon puolelle ja oleskelutilat päiväaurinkoon, saunatilat ilta-aurinkoon. Valo liittyy myöskin kiinteästi siihen, minkä kokoisia ikkunoita mihinkin ilmansuuntaan sijoitetaan. Tyypillisesti arkkitehtisuunnittelussa huomioidaan aina se, että pohjoisen suuntaan tehdään sekundäärisiä tiloja, mahdollisimman pieniä, tai ei mahdollisimman pieniä ikkunoita, mutta kuitenkin pieniä ikkunoita, pienempiä kuin sit sinne etelän auringon puolelle, mistä pääsee lämpö sisään ja valo sisään. Yhtä lailla meidän mallistosuunnittelulle valoisuus, vuorokauden kierto on todella tärkeää. Nyt me tällä hetkellä istutaan tässä Hongan vistassa, jossa on tämmöiset suuret päätyikkunat ja aurinko tälläkin hetkellä paistaa tänne sisään ja antaa energiaa ja antaa sen lämmön ja sen elämän ilon, mitä me halutaan myöskin meidän mallistomallien kuvastavan. Valo on sillä tavalla itsestäänselvyys, että sitä ei välttämättä edes tajua, miten iso merkitys sillä on ihmiselle. Esimerkiksi tässä hetkessä tämä auringonvalo jäisi jotenkin huomaamatta, jos meillä ei olisi tällaisia isoja ikkunoita ja tätä ihanaa valoa ja tunnelmaa. Mallistosuunnittelussa hyvä tilasuunnittelu on meille aivan kunnia-asia. Me lähdetään siitä, että rakennuksen tilat toimisivat koko ihmisen elinkaaren aikana mahdollisimman hyvin. Me pidetään huoli siitä, että eri tiloissa on riittävästi säilytystiloja, että keittiöt ovat riittävän suuria ja ruokailutilaa on riittävästi. Yleisesti ottaen hyvä tilasuunnittelu on sellaista asiaa, mikä ei ehkä ihan perusihmiselle näy siitä pohjapiirustuksista. Monelle se konkretisoituu vasta siinä hetkellä, kun muuttotavaroita kannetaan sisään rakennukseen. Me pidetään Hongan mallistosuunnittelussa huoli siitä, että ihmisten ei tarvitse siinä kohtaa yllättyä epämieluisella tavalla, vaan kaikki asiat, mitä elämässä tarvitaan, mahtuu optimaalisella tavalla. Myöskin, että huonekaluja voidaan sijoitella ainakin 2 eri tavalla eri tiloihin, on eräs niin kuin ajatus meidän suunnittelufilosofiassa. Yleisesti ottaen hyvästä tilasuunnittelusta ei voi koskaan puhua liikaa. Se on minusta myöskin vastuullisuutta hyvin painavalla tavalla. Vastuullisuutta siitä, että me tehdään asiakkaan puolesta asioita huolella ja rakkaudella. Muuntojoustavuus on kulkenut myöskin meidän mallistosuunnittelussa pitkän aikaa mukana. Sekin on hyvän arkkitehtisuunnittelun perusasioita. Muuntojoustavuus on ehkä vähän hankala sanana, mutta yksinkertaisesti se tarkoittaa sitä, että suunniteltu malli voi muuttua oman elämän mukana. Se voi tarkoittaa vaikka sitä ihan konkreettisella tavalla, että 2 makuuhuoneesta voidaan tehdä oleskelutila, pieni oleskelutila, tai oleskelutilasta voidaan jossain elämänvaiheessa tehdä 2 makuuhuonetta. Se voi tarkoittaa sitä, että aluksi nuori perhe rakentaa
perusosan omaksi kodikseen ja kun perhe kasvaa, he voi sitten laajentaa mallia sen mukaan, esimerkiksi jo etukäteen, lisätä siihen rakennukseen jo etukäteen suunnitellun osan, jossa he saavat lisätilaa. Se voi tarkoittaa sitä, että rakennus on suunniteltu lähtökohtaisesti jo niin, että tietystä osaa rakennusta saadaan sivuasunto, jossa esimerkiksi perheen vanhus voi asua tai perheen nuori voi asua ja elää omaa elämäänsä. Hongan silmumalli ehkä konkretisoi parhaimmillaan sen, mitä tämä käytännössä voi tarkoittaa. Tämän talomallin nerokkuus piilee siinä, että nuori perhe voi rakentaa alkuvaiheessa tällaisen perusyksikön, joka näkyy hyvin tässä kuvassa. Siinä on heille riittävät tilat, makuuhuone, lastenhuone, oleskelutilat, keittiö, saunatilat. Ja he voi aloittaa sen rakentamisen tällä perusyksiköllä jo tiedostaen sen, että myöhemmässä elämänvaiheessa tätä rakennusta on mahdollista laajentaa. Tätä on mahdollista laajentaa 3 eri tavalla. Autokatoksella tai autotallilla, viherhuoneella tai makuuhuonepainotteisella laajennusosalla. Ja tämä kaikki on suunniteltu etukäteen niin, että tämä laajennusosa istuu teknisesti hyvin tämän perusosan kylkeen ja että rakennus jo etukäteen suunnitellusti näyttää hyvältä. Eli kokonaisuus on aina eheä ja yhtenäinen. Tässä esimerkiksi rakennusta on nyt laajennettu viherhuoneella ja 1 makuuhuoneella. Parempi suunnittelu synnyttää minun mielestä myöskin parempaa elämää. Ja se perustuu siihen, että koulutettu suunnittelija pystyy miettimään kokonaisuuksia, pystyy miettimään sitä, miltä tiloissa tuntuu. Ja minun mielestä muutenkin niin kuin hyvä arkkitehtisuunnittelu lähtee siitä, että pystytään eläytymään ihmisten elämään, ihmisten arkeen, ihmisten asumiseen. Ja yleispätevällä tavalla, kun mallistosuunnittelusta on kysymys, tuomaan niihin malleihin sellaisia elementtejä, jotka mahdollistaa paremman elämän. Vastuulliselle mallistosuunnittelulle on tosi tärkeää se, että me myöskin tietyllä tavalla pidetään huoli asiakkaan omaisuudesta. Me suunnitellaan malleja sellaisella tavalla, toki, että ne on kaupallisesti kiinnostavia, mutta pitää myöskin mielessä sen, että rakennus kestää aikaa niin ulkonäöllisesti kuin esimerkiksi sisätilojen mitoituksen suhteen ja että se elää siinä asiakkaan elämän mukana. Me eläydytään tietyllä tavalla näiden asiakkaiden elämää yleisellä tasolla. Pidetään huoli siitä, että syntyy kauniita rakennuksia, jotka kestää hyvin aikaa. Olipa sen talon tyyli mikä hyvänsä, oleellista on, että siinä on hyvät mittasuhteet. Sen julkisivut toimii ammattilaissuunnittelijan silmiin. Kaikki ei sitä välttämättä huomaa, mitä hienouksia siellä on, mutta oleellista on se, että se rakennus kestää aikaa, kun siinä on ammattilaisen näkökulmasta kaikki yksityiskohdat ja asiat mietittyinä. Mulle on tullut vastaan sellaisiakin asiakkaita, jotka jopa niin kuin 50 vuoden jälkeen tulee vaikka omien lastensa kanssa Hongalle ja kertovat ylpeinä siitä, miten se heidän joskus kauan sitten ostamansa rakennus toimii vielä tänä päivänäkin hienosti ja he ovat siitä ylpeitä. Ja samanlaisen perinnön he haluavat jättää omille lapsilleen. Multa usein kysytään, minkä mallin haluaisin itselleni näistä Hongan mallistomalleista. Ja kun näitä selailee, niin riippuen aina
omasta mielentilasta ja milloin mistäkin asiasta, niin moni malli kyllä kiinnostaa niin paljon, että se voisi rakentaa. Ehkä omakotitaloista, jos täältä nyt 2 semmoista klassisinta ratkaisua pitäisi poimia, niin toinen olisi varmaan tuo Silmo. Mä luulen, että se jää jotenkin että sen niin kuin arkkitehtuuri on ajankohtaista vielä vuosikymmenten jälkeenkin. Ja sitten toinen, niin kuin, joka on klassinen rakennus, on Honka-Taimi, joka on myöskin muuntojoustava malli, niin uskon, että se jää elämään vahvasti ja se kiinnostaa minua sitten taas semmoiseen ehkä ympärivuotiseen vapaa-ajan asumiseen. Mutta sitten jos mennään vapaa-ajan malleihin, niin kyllä minua itseäni kiinnostaa tuo meidän Maisema Plus-lasitus ja se, että mä saisin maisematontin Saimaan rannalta ja saisin avattua hienoilla Maisema Plus-ikkunoilla sen maiseman sisään sinne oleskelutiloihin ja pääsisin nauttimaan siitä maiseman intensiteetistä ympäri vuoden eri vuorokauden aikoina. Silloin me varmaan puhuttaisiin tuuli- tai haltityyppisestä rakennuksesta, Lux-tyyppisestä rakennuksesta. Mallistosuunnitteluun ja arkkitehtisuunnitteluun liittyy todella paljon sellaisia asioita, joista ei tiedetä ennen kuin suunnittelijat itse niistä kertoo. Tässä sarjassa kuullaan meidän arkkitehtimme ajatuksia niistä tärkeistä asioista, mitkä tekee Hongan malleista juuri Hongan malleja.